Ja tervetuloa Konstan Corneriin. Tänään meillä käsitellään jälleen kerran jääkiekkoa. Ja nyt ensimmäisenä katsetko Minskiä. Suomi on avannut MM-kisat omalta osaltaan hiukkasen kankeasti kahdella tappiolla. Ensin Latvialle 3-2 ja sen jälkeen Venäjälle 4-2. Mutta Venäjän pelistä voimme onneksi sanoa sen verran positiivista, että Suomi näytti, että Suomi ei tule todellakaan kaatumaan Venäjälle toista kertaa, ei ainakaan yhtä helposti. Suomalaiset näyttävät, että kiekonhallinta onnistuu kevyesti ja tarvittaessa maalienkin teko. Mutta myös toinen positiivinen uutinen tuolta Minskistä on saatu, nimittäin Suomi on avannut voittotilinsä vihdoin ja viimein 4-0 voitolla Saksasta. Seuraavaksi vastaan tulee Valko-Venäjä torstaina ja ellen pahasti erehdy, niin sitten perjantaina otellaan Sveitsiä vastaan. Sen jälkeen tulevat Yhdysvallat ja Kazakstan. Mutta mitäpä tästä nyt sen enempää puhumaan. Suomen virtuosit ovat ottaneet jälleen homman haltuunsa siihen tuttuun tapaan, jota heiltä toivottiin. Petri Kontiola teki Saksaa vastaan yhden maalin ja syötti yhden. Ja tämän kyseinen syötti johti siihen, että tulokas Olli Palola onnistui läimäisemään kiekon maaliin. Ja näistä pelaajista mainiten, Don Tammi, Juhani Tamminen, on täältä Minskistä lähettänyt Maikkarille hiukan tietoa siitä, että minkälaisia arvioita hän antaisi pelaajista. Kouluarvosanoilla 3 suomalaispelaajaa saivat täyden kympin Tammiselta. Maalivahti Pekka Rinne, 20 torjuntaa. Aivan loistava peli Pekalta. Näin sen itsekin suorana onneksi. Se oli niin ihana hetki. Sitten toinen huippupelaaja, Petri Kontio, tehot 1+1. Siis aivan maaginen peli. Hän on nyt se virtuoosi, jonka näimme kotikisoissa 2013. Sitten Olli Palola, nuori pelaaja. Hän pelasi unelmaotteluun. Tuosta on kyllä hankala laittaa paremmaksi. Ja se, että Palola onnistuu, sen toivottavasti, tai toivotaan inspiroivan muitakin pelaajia onnistumisiin. Ja erityisen paljon on meitä ilahduttaa se, että Leo Komarov täräytti Suomen 4-0 maalin. Mitä tästä voidaan päätellä? Suomen joukkue alkaa nyt vihdoin pikkuhiljaa hioutua siihen tilaan, jota sieltä toivottiin jo Latvia-ottelussa. Nyt Suomen on kumminkin voitettava loput pelit, mikäli mielletään päästä 4 parhaan joukkoon, sillä yksikin tappio varsinaisella peliajalla voi pilata leijonien mahdollisuudet. Mutta nyt katse rapakon taakse. Siellä meillä on saatu semmoinen tieto, että Mikko Koivun, Mikael Granlundin ja Erik Haulan edustama Minnesota Wild putosi Chicagoa vastaan pelatun ottelun jälkeen. Ottelusarja päättyi 4-2 Chicagolle. Ja ellei muista väärin, myös viime vuonna Minnesotalle kävi juuri näin. Korjatkaa jos erehdyn. Sitten toinen ikävä uutinen suomalaisittain, tai no ikävä ja ikävä. Asialla on 2 puolta. Mutta Jussi Jokinen ja Olli Määttä herikin NHL-kautensa päättyi. Tässä on ikävää se, että kaverit eivät pääse pelaamaan playoffien viimeisille kierroksille. Mutta positiivista tässä on se, että nyt vihdoin ja viimein saamme tietää, onko Suomelle tulossa NHL-vahvistuksia. Erityisen paljon kansa haluaa tietää, liittyykö Mikko Koivu, ehdoton johtaja, armoitettu johtaja, jota toivottaisiin paikalle johtamaan leijonat mestaruuteen. Vaikka kapteenin viitta onkin ollut Jokisella, se ei vähennä Mikko Koivun arvovaltaa nykypäivänä. Toinen pelaaja, jota odotetaan oikein innokkaasti, on Mikael Granlund, tämä vuoden 2011 peto, joka täräytti upean lacrosse-maalin, eli ilmaveivimaalin näin suomalaisittain. Maalista tehtiin ihan postimerkkikin. Mikael Granlund on kehittynyt viimeisen kauden aikana ihan huimaa vauhtia. Siis ette voi uskoakaan. Kaveri tyrmäsi Mikko Koivun pois ykköshyökkääjän paikalta, tai korjaan, ykkössentterin paikalta. Mutta se ei kumminkaan tee Mikko Koivusta sen huonompaa. Hän on johtaja, ollut Minnesotalle jo hyvin pitkään. Mikael Granlund on kumminkin sellainen pelilukija ja pelitaituri, että häntä tarvitaan sinne ykkösketjuihin. Sitten suomalainen huipputulokas Erik Haula. Kaveri esitti huikean kauden taitojaan. Tai huikealla kaudella taitojaan. Ja mitä tulee tähän Erik Haulaan? Häntäkin voidaan odottaa siinä tapauksessa MM-kisoihin, että
Mikko Koivu ja Mikael Granlund eivät sinne pääse loukkaantumisten takia, sillä Granlundilla on jo ollut koko kauden aikana älyttömän monta ylävartalovammaa, erityisesti näitä aivotärähdyksiä. Sitten Mikko Koivulla on pitkän huilin vaatinut jalkavaiva allaan, kyseinen vaiva pilasi ikävä. Kyllä häneltä mahdollisuuden päästä olympialaisiin, ja kyseinen vaiva saattoi pilata myös Suomen mahdollisuuden kultaan silloin. Ainoa suomalainen näille loppukierroksille Chicagosta, Pittsburghista ja Minnesotasta on maalivahti Antti Raanta. Chicagon maalivahti, niille jotka eivät tienneet asiasta. Mitähän tästä vielä sanomaan? Haula, hän olisi loistava vahvistus Suomen maajoukkueelle siinä mielessä, että häntä voitaisiin läiskiä ihan minne vaan ja hän hoitaisi homman. Sama pätee Granlundiin. Yli tai alivoima, ykkös, kakkosketju, kolmosketju, nelosketju. Ihan mikä tahansa paikka kelpaa näille kahdelle, sillä he ovat niitä kavereita, jotka eivät anna minkään tulla tielleen. Näemme Granlundiltakin Coloradoa vastaan. Hän erittäin upean maalin. Hän voitti ensin kaksinkamppailunsa nurkkauksessa, sitten hän painoi väkisin läpi ja löi kiekon maaliin. Ja siitä alkoi Minnesotan nousu, mutta nyt ikävä kyllä puolustavaa Stanley Cup-voittajaa Chicago Blackhawks pilasi Granlundin mahdollisuudet nousta yhdeksi nuorimmista Stanley Cup-mestareista. Mutta kyllä Granlundinkin aika tulee vielä, mikäli hän ei joudu ennenaikaisesti lopettamaan uransa. Se olisi erittäin iso pettymys joka suunnalta, niin NHL:stä kuin Leijonistakin. Haula ja Granlund tekivät molemmat pudotuspeleissä teot 4+3, mikä on erittäin positiivinen juttu. Eli kumpi hyvänsä näistä kavereista joukkueeseen tuleekin, jos siis tulee, niin Suomella on silloin hyökkäyspään vahvistuksiin iskettynä erittäin iso, mikähän olisi sopiva sana, erittäin voimakas leijona tässä tapauksessa. Mutta sitten Hannu Aravirta ei katsoisi hyökkäyspäätyyn aluksi, sillä hänen mielestään olisi fiksuinta ottaa mukaan Olli Määttä, tämä 19-vuotias puolustaja. Määttä pelasi jo Sotsin olympialaisissa ja antoi erittäin vakuuttavat näytöt siitä, että miksi hänet pitäisi ottaa. Ja kaveri pelasi erittäin isoja minuutteja NHL:ssä ennen tätä viime yötä. Hän on erittäin innokas ja terve. Ja itse asiassa Maikkarin nettisivuilla löytyy tämmöinen pieni kysymys, joka esitetään lukijoille, että ottaisitko sinä Määtän Leijoniin ennen Granlundia ja Mikko Koivua? Moni teistä varmaan arveli tässä vaiheessa, että kyllä se, tai ne Mikke ja Mikko on ne, jotka otetaan ensin, mutta enemmistön mielestä tähän kyselyyn ei ole vielä vastannut kovin moni, itse asiassa vain noin 700 henkilöä. Tästä porukasta 74% on sitä mieltä, että Määttä tulisi ottaa ensin, ja olen samaa mieltä heidän kanssaan. Suomen puolustuksessa on tällä hetkellä vain 7 pakkia, jotka ovat kyllä alkaneet ottamaan sitä roolia. Ville Lajunen, erittäin iloinen yllätys. Kaveri on nostanut tasoaan huimasti sitten EHT:n. Jere Karalahti, hän on puolustuksen johtaja, siis puolustuksen. Hän on äijämäinen ja taklasi erittäin kovaa jo Venäjän pelissä, mutta nyt Saksan pelissä hän ei antanut tuumaakaan periksi. Eli sitä pientä tuumaa. Ja sitten. Ei tässä paljon muuta voi sanoa ainakaan vielä, mutta yksi pettymys Suomen maajoukkueesta on vielä. Miten Olli Jokinen? Hän on kapteeni, mutta ei, kaveri ei ole vielä näyttänyt sitä, että miksi hän on joukkueessa. Ei hyvänen aika. Oliko Olli Jokisen ottaminen sittenkään viisasta? Ainakin toivon, että oli. Siellä kapteeni tulisi näkyä hiukan enemmän, mutta hän kyllä on nostattanut tasoaan hiukan. Mutta edelleen hän kulkee varjoissa. Ei ole vielä näyttäytynyt. Toivomme tästä kaudesta, tai tästä turnauksesta, iloista yllätystä ja mitalia ennen kaikkea. Mieluiten sitä kirkkainta. Muita tasonnostajia näihin ihan lähetyksen alussa mainittuihin Olli Palolaan ja Petri Kontiolaan ja Leo Komaroviin. Muita tasonnostajia, Jarkko Immonen,
Suomen 2-0 maalin tekijä, näytti, että hän vieläkin osaa tehdä niitä maaleja, vaikka no, eipä tässä ole oikeastaan kovin paljon aikaa ollut. Immonen tullaan näkemään todennäköisesti vielä 5-10 kisoissa, veikkaan minä. Jäädäänpä sitten odottelemaan niitä vuosia. Mutta muita tasonnostajia. Miikka Salonmäestä, no, hän teki vahvan paluun. Ja on sillä paikalla, millä kuuluu. Fyysinen nelosketjun työmyyrä laidassa. Ei mitään ongelmia ainakaan vielä. Veli-Matti Savinainen on Jokisen ohella se, missä on kasvanut potentiaalia. Tiedän, että hän on parempi pelaaja ja tärkeä pala sitä meidän fyysistä nelosketjua, sanoi Don Tami. Sitten Tomi Huhtala. Mitäköhän hänestä sanomaan? No, pelasi kumminkin ihan hyvän pelin tuossa Saksaa vastaan, ihan niin kuin Jere Sallinenkin. Mutta, onko heistä pelaamaan isoja pelejä? Suomi veti Saksa-ottelussa, tai oli enimmäkseen se, joka vei ottelua. Odotellaanpas sitten, että pystyvätkö Sallinen ja Huhtala parantamaan tasoa vielä tästä eteenpäin. Jori Lehterä pelasi vakuuttavasti Kontiolan rinnalla. Puolustuksessa meillä on edelleen se vahva kaksikko. Juuso Hietanen ja Jere Karalahti, ehdottomasti parhaat puolustajamme. Toivon kyllä heidän pakkipareltaan Tuukka Mäntylältä ja Atte Ohtamalta vähän parempaa, mutta hekin pelasivat loistavin ottein. Itse asiassa Suomen puolustuksessa ei ollut yhtään huonoa palaa. Ja Suomi ihan pääsi loistaviin läpiajoihin välillä hyökkäjien, välillä puolustajien avustuksella. Maalilla Pekka Rinne on nyt lunastanut paikkansa täysin Suomen ykkösmaalivahtina. Ei tule olemaan epäilystäkään siitä, kuka pelaa tärkeät pelit. Mutta en usko tämän kumminkaan pudottavan Mikko Koskisen arvoa yhtään. No niin, palataanpas vielä näihin NHL-pelaajiin, sillä Jussi Jokinen, hänestä Maikkarin tiedotointa voit ymmärtää sen, että hän ei tule liittymään Leijoniin, vaikka hän tekikin NHL:ssä 13 pelin 10 pistettä, josta 7 oli maaleja. Se on tietyssä mielessä ikävää, mutta jos Jussi Jokisen paukut eivät yksinkertaisesti riitä kovan kauden jälkeen, minkäs teet? Eihän häntä voi tänne pakottaa. Mutta. Tässä ei ole enää paljon sanottavaa. Ja lähetysaika on tässä vielä hetkonen, joten mietitäänpäs vähän sen sitä, että minkälaiset chanssit suomalaisilla tulee olemaan. Mennäänpäs näin alkuun tuonne tilastoihin. Ja sieltä sarjataulukkoihin. Vilkaistaanpas vähän sen tätä Suomen tilannetta. Tällä hetkellä Suomen lohkossa ykkösenä Venäjä puhtaasti 3 voitolla, mikä tietää 9 pistettä. Sitten Yhdysvallat, 3 ottelua, 2 voittoa ja 1 häviö. Tällä hetkellä maaliero on Venäjällä erittäin suuri, plus 12. Kolmantena Suomen lohkossa yllätys ihan oikeasti, Latvia. 3 ottelua, 2 voittoa ja 1 tappio. Tasoissa Yhdysvaltojen kanssa myös tehtyissä maaleissa ja päästetyissä maaleissa. Ja samoin pisteissä. Sitten Valko-Venäjä, Suomen tuleva vastustaja. Mitäköhän niiltä voidaan odottaa? Voittoja 2 ja häviöitä 1. Tosin näillä kavereilla on semmoinen ero Yhdysvaltoihin ja Latviaan nähden, mikä selittääkin heidän nelospaikkansa täysin, että heillä on 1 päästetty maali enemmän ja 1 tehty maali vähemmän, eli heidän tilastonsa ovat -1. Sen jälkeen Saksa, 3 ottelua, 1 voitto, 1 voitto voittolaukauskilpailussa ja häviöjä heillä on 1 ihan varsinaisella peliajalla, eli 5. Sitten seuraukset tulee Suomi 1 voiton jälkeen. Toivotaan nyt, että Suomi tyrmää Valko-Venäjän oikein kunnolla, niin sieltä voitaisiin nousta tänne taistelemaan kärkipaikoista. Suomen jälkeen Kazakstan ja Sveitsi, 0 kerhossa edelleen, voittoja 0. Tällä hetkinen korjaan, eivät molemmat ole 0 kerhossa. Kazakstanilla on 1 voittolaukaus kautta jatkoaika tappio, mikä tietää heille 1 pistettä. Ainoa Suomen lohkon, eli B-lohkon
nollakerholainen on Sveitsi. Sitten vilkastetaanpas vähän A-lohkoa. Siellä on vähän tasaisempaa suuntaan ja toiseen. Ykkösenä Ruotsi 8 pisteellä, eli toisin sanoen 2 voittoa ja 1 voitto voittolaukaus kilpailussa. Kanada 2:na, häviö voittolaukaus kilpailussa vastaavasti. Sitten Norja 2 voittoa ja 1 häviö varsinaisella. Ranska voitto voittolaukaus kilpailussa ja häviö varsinaisella. Hetkonen. 3 ottelua. Ja heillä on 1 voitto tilillään, kyllä. Sitten Tanska. Kyllä, he ovat tällä hetkellä siellä linjan alapuolella. Ranskalla on 5 pistettä, mikä pitää heidän eronsa Tanskaan, Tsekkiin ja Italiaan. Yllättävän muuten, että Tsekki on lähtenyt noin laihaisen liikkeelle. Sitten Slovakia on tuolla A-lohkon hänen huippuna. Eli tehkäämme nyt pieni katsaus tähän tilanteeseen. Jos nyt mentäisiin pudotuspeleihin näiden muutamien ottelujen perusteella, tulisi erittäin yllättävät ottelut, sillä Venäjä, Yhdysvallat, Latvia ja Valko-Venäjä menisivät B-lohkosta jatkoon ja A-lohkosta Ruotsi, Kanada, Norja ja Ranska. Eli tämä toisi 4 yllättävää maata pudotuspeleihin. Mutta, kuten sanottu, tämä on vielä kesken. 5 ottelua Suomella, tai korjaan, 4 ottelua Suomella. En tiedä näistä, mutta joo, näillä muillakin on vielä 4 jäljellä. Ja Suomen on voitettava ehdottomasti nämä tulevat ottelunsa. Yksikin piste voi ratkaista näissä kisoissa. Se on nähty. Ranska kaatoi Kanadan voittolakauskilpailussa. Latvia kaatoi Suomen varsinaisella peliajalla. Erityisesti nämä alkusarjan ensimmäiset pelit ovat sellaisia, joissa yllätykset tulevat erittäin nopeasti. Mutta nyt jäämme odottelemaan sitä, mitä odotettavissa on. Eli ketkä ovat menossa jatkoon. Konesin Corneristan näkemiin.